Ok, moikka taas kaikille. Tänään me pelataan ekaa kertaa vaikka tämmönen varsinainen Spiken kanssa. Mulla on Rontti. Mun oikea nimi, mutta mä mun kanavan nimi ihan muisteksi. Mut mun mielestä tää on mun eka video. Vai ei oo? On ehkä tällä käyttäjällä. Vai tällä kännykällä. Mulla on 2 kännykkää. Vai 3, jos 1 rannekello lasketaan. Spike heitä! Pujuista. Hei! Siis mä yritän tohon koriin, mä en näytä. Kato, tää mahtuu justeus tossa. Mut. Mä kuvaan tässä sohvalla. Vai tässä penkillä. Ei! Tuu vilukat! Ei siis Spike, älkää viittäkö taas mut. Taas Spike oikein. Mihin? Kattokaa. Tämä äijä Spike sai. Tästä tohon ja sitten tohon ja tonne. Mitä? Spike ei tässä. Spike. Mut skuukkalis. Ei lähellekään. Mä ei tehnyt koripallon heito. Saiko sä kiinni? Eikö meni tonne? Nyt oli hyvä. Riivits. Teillä on sukaan tämmönen heito. Et se on taas. Mä kuvaan tässä. Tässä on hyvä kuvauspaikka. Tule sulle. Näitä. Oho, toi oli vähän nopea. Kuvaan tässä sohvalla. Mä laitan tällä. Sä tulit just. Yritätkö sä pelättää? Joo. Joo, muine. Noita. Ei vitsi. Noin tällä. Ette nää nyt näette. Mene alas. Gesse ei mene alas. Meni. Meni kassiin, mutta ei alas. Ui vitsi ylhäällä. Okay. Heitäks mä nyt? Tällä.